Tulokseista ei pelejä voiteta. Pelikans kohtaa tänään IFK-ottelusarjan kolmannessa ottelussa. Tervetuloa playoff-ennakon pari, jonka teille tarjoaa AD-varaosa-expert. Ville, maanantai-ilta ja kierrokset kovenee. 1-1 ottelusarja HIFKia vastaan. Päällimmäiset päävalmentajan mietteet lauantain pelistä. No ensinnäkin tietysti se ottelun alku oli meille vaikea. Me ei pystytty katkaiseen ja estään sitä vastustajan täällä tapahtunutta pakkosyöttöenergiaa, ja vastustaja oli parempi. Vastustaja on ollut ehkä hiukan ahkerampi, aggressiivisempi aikaisemmat kaksi ottelua, ja oikeudenmukaisesti tilanne on 1-1, ei siinä ole mitään jossiteltavaa. Ei olla oltu parhaimmillaan, ja meidän täytyy alkaa nyt pelaan paremmin, taisteleen enemmän, olen aletteellisempi, olen röyhkeämpi. Niin, laukaisumäärät on ainakin meillä jäänyt pienemmäksi kahdessa ekassa pelissä, varsinkin lauantaina. Oma kiekollinen pelaaminen, avauspelaaminen omisto oli ainakin mun silmään lauantaina jotenkin vaikean näköistä, niin otatko vähän kiinni tähän? No totta kai se avauspelin määrä oli aika iso, koska jos halutaan pelata kiekolle, niin se vaatii kyllä ne tehtävät, että voitetaan ne kiekot ensiksi, ja se on raaka työ. Ensiksi raaka työ, kiekko meille, ja sitten ruvetaan pelaamaan kiekolla. Siinä on se työjärjestys. Tarviiko illan pelisuunnitelmaa tehdä paljon viilauksia? No ei tarvi, että pikkusen katollaan linjastoja kuntoon ja vedetään siimoja kireeksi, mutta se, että kun tämä sarja on nyt 1-1 tilanteessa, niin ihan semmoinen, että kun pelit kovenee, pistä kovat peliin. Näillähän me mennään. Miska, taitaa olla sullakin nyt neljännet playoffit peräkkäin menossa, niin miten playoff-pelaaminen eroaa runkosarjapelaamisesta? No, totta kai tässä taistellaan joka päivä uudessa päivässä vähän niin kuin, ja että onhan tämä hienoa aikaa ja paljon kivempi pelaa tällaisia pelejä, millä on iso merkitys. Onko jotain tiettyjä osa-alueita, missä sen huomaa, että pelataan kevään ratkaisupelejä? No varmasti jokainen tilanne on vähän kovempi ja kamppaillaan kovemmin ja tolleen, että aika lailla mitä katsomankin näyttää, niin sillä tavalla. Niin, viime kotipelissä täällä runttasit sellaisen tyypillisen playoff-maalin härkämäisestä tuosta maalin edestä. Sellaista tarvitaan varmaan tänään. Lauantaina jäi vähän koko joukkueelta piippuun. Joo, kyllä. Tänään koetaan lähteä parantamaan. Et meillä on kyllä varmasti paljon parannettavaakin. Ja kunhan saadaan taas hyvä koti yleensä niin kuin viimeksi, niin se auttaa aina. Niin, sulla on ollut siinä omilla laidoilla Mankisen Jesse ja Lahtisen Seveä, niin onko siihen tulossa muutoksia tänään? No, varmaan se näkee sitten illalla. No näinhän me mennään. Yes.